hankkaavat lapset ja nuoret. Ja toisaalta sanotaan, että samalla hyvinvointialueella voi olla erilaisia ohjeistuksia, että miten näihin suhtaudutaan. Niin kertokaa nyt, että mitä tässä tilanteessa pitäisi tehdä, että päästäisiin niin kuin parempaan suuntaan? Siis tahtotila on jo paljon, eli se, että jos meillä olisi yhteinen tahto siitä tosiaan, että niin kuin sanotaan, että pitää tunnistaa ja tunnustaa se, että nyt meillä alkaa olla tietopohjaa siitä, että tämä nyt ei ole niin kuin vain yhdelle taholle toimiva ilmiö, vaan se, että niin kuin poliisi voisi tehdä ennalta estävänä toimintana tätä, mutta samaan aikaan meidän pitää sitten miettiä sitä, että niin kuin onko kaikki lapset oikeissa sijoituspaikoissa, että kun siellä on työntäviä tekijöitä ja sitten on taas ulkona myös vetovoimatekijöitä, niin se, että se yksilöllisyys ja kohtaaminen ja sitten jokaisen hatkan vakavasti ottaminen, niin sillä oltaisiin jo pitkällä. Koska se, että meillä on kuitenkin paljon myös sellaista hatkaamista, joka sekoittuu tähän massaan, missä lapsilla on asiat hyvin, kuuluu ihan normaaliin teinikäiseen käyttäytymiseen, mutta sitten meillä on tätä selvityksessä sille tullutta hyvin vakavaa ja lasten ja nuorta vaarantavaa käyttäytymistä ja kokemusta. Mm. Oikein paljon kiitoksia teille tästä keskustelusta. Varmasti jatkuu edelleen. Ja uutisten ja sään perään vielä on menestyskirjailija Satu Rämö. Lapsen ja nuorison tulevaisuus. Maamme.